Ylemman rajat viime saatiin auki. Olihan se ylireagoimista, vaikka polttariporukassa riehu se tauti, ei rajoita se viinan juomista. Kun mökkikin on maksettu, niin pitäähän se mennä, eikä Finnairin mulkut sinne enää lennä. Pakukin on pakattu, ei ootella enää, kun lähetään pohjoiseen. Sole poka kuule mikhään, Lappi sitä päästä pitää. Vitut pandemiasta, ei tautihiasta, näin me kimpassa tuumattiin. Hillittömät perseet vetastamme siellä, missä ei oo puutetta lumesta. Vaikka boksi on katolla, niin sukset oli tiellä, kun pakattimme Tallinnan tuomista. Napapiiri kohdalla jo tippa veti viiva, sanoi sujuvasti puhuvansa. Mandariini Kiina, no jo kyllähän se kusetti kuin jylhän tiina. Matkalla pohjoiseen, Tietopoka täällä jäässä, nyt jo koko remmi naula päässä. Ei kesärenkailla, oo kiva luistella, ne uski yksin se tuumaili. viime päästiin Lappiin, ei auki ollut mikään, ei palvelu ees tai hieronta. Poikien kanssa piti hauskaa pitää, no se oli reissussa hienointa. Mökille kun mentiin, väännettiin kättä. Mitä siellä tapahtui? No, väännettiin kättä. No siltähän se näyttikin epäilemättä, kun Saavuttiin pohjoiseen. Se on poka kuule asenne vamma, kun koittaa hota joka paikkaan panna. Vitun turisti, joku julisti, ja timpa porukalla pieksettiin. No koppihan se piti tälle reissulle panna, kun tippakin on kriittisessä tilassa. Kuunnella ois pitänyt vaan Marinin Sanna ja pysyä vaan visusti himassa. No sit kun oltiin kotona, niin oltiin vähän oloja, ei köyrittykään horoja, vaan nähtiin pelkki poroja. Kaupasta saatiin kaupan päälle korona. Matkalta pohjoiseen, älä poka veä hernettä nokkaan. Tää homma pitää tosissaan ottaa. Ei kukaan halveksi, jos ensi talveksi sä jätät matkasi pohjoiseen.